kiekkoviikko lähtee tästä liikkeelle. Hamarallakin ikää 17 vuotta ja Tappara tulee nyt erinomaisesti hyökkäyssuuntaan. Siitä vielä pelataan Hamaralle paikka ja kiekko ohi maalista. Luoto laukoo ja potka nousee komeasti Söderströmiltä. Näin lähtee Heimosalmi hakemaan viivan suuntaisesti paikan laukaus, irtokiekko, ja siitä ei saa askelmerkkiä aivan tilanteessa Kalle Myllymaa osumaan. Tullessa niin kuin äskenkin tuossa Kuuselan kääntömaalin eteen, niin se ei kovin kaukana se ohjaus ollut siitä että kiekko olisi ollut repussa. Heimosalmi puolustaa, Kuusela saa siirron viivaan, Tuulolla laukaus tulee tunnelista sisään, sieltä se menee, toimita kiekko maalille, osasto on tämä, kun Joni Tuulolla laukoo, ja niin Tappara johtaa ottelua 1-0, kun 17:52 on pelattu ottelun avauserää. No juuri näin, tätä tarkoitin, ja siinä on ihan hyvä peli tuota viivaa, sieltä kiekko eteenpäin, taitaa olla puhakka ainakin tuuletuksesta päätellen, niin varmaan tuntee siinä, että osuu matkalta kiekko. Ei peluuttanut ässät myöskään 13 hyökkääjää ruotsalaista Albin Erikssonia avauserässä 0 minuuttia. Tuli sinne ja sieltä tulee puolestaan tasoitusmaali. Se on Heimosalmi, joka lyö kiekkoa viivalta. Ja sitten siellä on vielä tilanteen ulkopuolella myöskin vähän Hamara Virtasen kanssa. Ja onko lopulta sitten Derek Barash, joka tuon laukauksen ohjaa sisään. Mutta aika lailla identtisesti tulee sitten ässät tähän peliin mukaan. Tappara haastaa tämän maalitilanteen, joten ei vielä kirkossa kuulutella tätä. Ja Jani Luoma-aho tuomareista kertoo meille, mikä on ratkaisu. Ei maalia! Tapparan haasto menee läpi. Ässät edelleen nollilla, joten maalivahdin häirintä, ei maalia. Viitala tulee vastaan, ei pääse riistoon. Merelä. Arkka antaa tarkasti Jyrgensille, joka nostaa nyt Myllymaa, pääsee avaamaan. Ässät tulee kahdella yhtä vastaan. Myllylä ja siitä puolustajan blokki. Ja kiekko on siinä maalin kulmalla. Ja Santtu Kinnunen ottaa tuon syöttölinjan pois. Mutta nyt ainakin toistaiseksi on tuolla pukusuojissa. Jami Virtanen pyörii. Nyt tulee Anton Levchin katko. Ja Tappara tulee peräti kahdella. Siitä tulee Jalle Molli. Molli kiskaisee. Söderström torjuu. Ja ehtii irtokiekolle. Ja sieltä sitten tulee Ässille puolestaan rangaistusta, koska Levchiltä vedetään Sevänen. Viitala. Tapparalta tulee vaihdosta tuoretta puolustajaa. Santtu Kinnunen Viitalalla. Loistava suoja. Ja hyvin pelaa Heliako mailan väliin. Rauhala. Lalonde vastassa, hyvä peli viivasta, Anton Levci levittää Kuusela, kiekko pomppii lavan ylitse vajaa 10 sekuntia, Platcher kääntää, Levci vispaa ja vispaa kiekon ohi maalista. Siinä se pisteputken jatkokin on lähellä, se nyt ei varmasti paljoa paina. Tappara voittaa tämän pienten marginaalien ottelun 1-0.